maassa vain stemmasta saat tämän kirjoituspöydän ja tuolin. Spesiaalina alle 180. Kyllä koululaisen kelpaa. Niin halvalla ei myy edes vanha erkki. Stemmasta kelpaa. That orange Fanta fizz. Listen to the beat of the bubbles on your tongue. You can feel the fizz of the Fanta cola down. Fanta makes music, music in your mouth. Fanta makes music, music in your mouth. Fanta mandariini, myös laittina.